No niin, hei vaan kaikille ja tervetuloa tähän laadukas tutkimus, vaikuttava hyödyntäminen webinaariin. Me ollaan täällä Mariannan kanssa täällä studiossa ja kohta kerromme vähän lisää itsestämme ja Promenade Insightista. Ehkä tähän voi sanoa heti alkuun, että ollaan ainakin meidän intohimo-aiheen äärellä. Eli miten tehdään laadukas henkilöstökysely tai samat lainalaisuudet jossain määrin tietysti pätee myös asiakaskyselyihin, asiakastutkimuksiin, mutta ennen kaikkea se, että miten me saadaan siitä tutkimusprosessista kaikkia innostava, vaikuttava ja sellainen aidosti organisaatiota hyödyttävä. Eli semmoisten aiheiden äärellä tänään tässä ollaan. Siis tervetuloa kuuntelemaan. Tervetuloa. Eli mä oon tosiaan Marianna Karvinen tässä vasemmalla puolella ruudussa ja täällä. Ja olen senior-konsulttina Promenade Insightilla ollut nyt jo, sanotaan tämän meidän organisaation liki alkuajoista alkaen, eli semmoinen 1,5 vuotta suurin piirtein. Sitä ennen on juuret tuolla kyllä syvällä ja sydän sykkii tutkimusalalle, eli alalla on ollut semmoinen 13 vuotta. Ja täällä pääleipätyöni on juurikin nämä henkilöstötutkimukset ja 360 muun muassa. Ja tämä on kyllä kiinnostava aihe tavallaan, missä me tänään ollaan. Eli me ollaan pyritty nyt Anna-Ritan kanssa löytämään sellaisia asioita, jotka voi olla niin kuin tärkeitä, mutta tavallaan vähän niin kuin muistilistaa siitä, että mitä ikään kuin organisaation puolelta on hyvä huomioida onnistunut niin kuin henkilöstötutkimusprosessin viemisessä läpi, jotta se prosessi olisi mahdollisimman vaikuttava ja onnistunut. Ja mä oon Anna-Rita Koli, aika moni sanoo myöskin Anskuksi, ja mä oon Promenaden kehitysjohtaja ja omistaja ja myöskin itselläni pitkä tausta työelämän tutkimuksissa ja kehittämisessä, henkilöstötutkimuksissa, asiakastutkimuksissa. Teen seniorikonsultointia noissa meidän asiakasprojekteissa, eli olen mukana suunnittelemassa tutkimuksia, esittelen tuloksia johtoryhmille, esihenkilöille ja sitten autan meidän asiakkaita työstämään tuloksia kehityssuunnitelmaksi. Ja myöskin toimin useissa meidän projekteissa asiakasvastaavana, eli silloin me suunnitellaan niitä kokonaisratkaisuja, niin kuin tutkimusratkaisuja, mihin myöskin tässä tänään tullaan, että mihin tavallaan se koko tutkimus oikeastaan tulisi ohjata, että mitä me halutaan saada selville ja minkälainen tutkimusratkaisu sitten parhaiten tukee niitä tiedon tarpeita. Ja Promenade Insightista lyhyesti. Meillä on nyt tänään 1. marraskuuta, kun meillä tämä webinaari on, niin 2-vuotispäivä. Eli me on nyt itsenäisenä yhtiönä toimittu 2 vuotta ja sitä ennen on kyllä Promenadella historiaa 20 vuoden ajalta. Ehkä HR-alan konkarit muistaa Promenade Researchin. Kyseessä on siis sama yritys ja välillä tässä oltiin osa isompaa konsernia ja nyt siis 2 vuotta on toimittu itsenäisenä tutkimusyhtiönä jälleen. Ja tässä kun tämä uusi Promenade aloitti 2 vuotta sitten taipaleensa, niin me aika niin kuin, haluttiin pysähtyä sen kysymyksen ääreen, että no mitä me oikeastaan ollaan tekemässä ja millä kulmalla me lähestytään erinomaista työntekijäkokemusta ja yritysten menestystä ja mitä me halutaan olla saamassa aikaa meidän asiakkaiden kanssa. Ja toiminnan tuloksellisuus oli meillä jo aikaisemmin ollut näkökulma henkilöstötutkimuksissa ja nyt me kirkastettiin se meidän malli tämmöiseksi tuloksellisen työyhteisön viitekehykseksi, joka näkyy tässä kuviossa. Se kiteytyi tosiaan tämmöiseen visuaalisen piirakkakuvion muotoon. Ja meidän voisi sanoa, että päätuote on efekti-henkilöstötutkimus, joka mittaa tuloksellisen ja hyvinvoivan työyhteisön osa-alueita ja toimeenpanokyvykkyyden edellytyksiä työyhteisössä. Ja nämä tässä kuviossa näkyvät osa-alueet ovat siis niitä henkilöstökyselyssä mitattavia osa-alueita. Ja näiden otsikoiden avulla me on haluttu myös jo sanottaa sitä, voisi sanoa, että organisaation tavoitekulttuuria, että kun halutaan kehittää työyhteisön tuloksellisuutta ja aikaansaamista ja onnistumista ja sujuvaa työn arkea, niin näiden asioiden innostava työ, sujuva tiimityö, oppiva työkulttuuri ja niin edespäin tulisi toteutua siellä työn arjessa.
jotta tosiaan organisaatio menestyy ja sitten siellä työntekijöillä on onnistumisen kokemus työssään ja sitä kautta erinomainen työntekijäkokemus. Ja sitten me on nostettu myös tämä toimeenpanokyky tässä tämmöisenä aivan erityisenä kulmana. Tällä me on haluttu taklata myös sitä henkilöstökyselyihin liittyvää tyypillistä kipupistettä, joka on juurikin se aikaansaaminen ja hyödyntäminen, se toimeenpanovoima. Aika paljon vieläkin tehdään tutkimuksia ja kokemus saattaa olla sellainen, että tuloksille ei tapahdu mitään. No, me puhutaan tänäänkin siitä, että no onko oikeasti näin. Monesti kysymys voi olla siitä, että ei oikein osata viestiä niitä kehitystoimia, mitä on tehty sen kyselyn pohjalta. Eli se viestintäpuoli on siinä tosi tärkeä, kun pohditaan aiempien kyselyjen vaikuttavuutta. Mutta tosiaan tämä meidän toimeenpanokyvyn kulma, joka me on nyt tähän meidän malliin otettu ja jota me myös halutaan olla edistämässä meidän asiakkaille, niin perustuu muun muassa Ria Parppein volitioteoriaan. Hänen työtään on hyödynnetty tässä inspiraation lähteenä tässä meidän viitekehysuudistuksessa. Juurikin näin. Ja nyt sitten jos mennään vielä vähän spesifimmin tämän päivän aiheeseen, eli on tavallaan se henkilöstötutkimus, joka organisaatiossa toteutetaan, niin tuo efekti, tai oikeastaan mikä tahansa muu, niin ollaan tunnistettu tällaiset tietynlaiset vaiheet, joiden niin kun, tavallaan siellä sisällä on tiettyjä asioita, joita on hyvä aina, kun se vaihe tulee vastaan ja jopa ennakoidenkin huomioida. Ja tänään käydään niitä asioita tässä lävitse. Ollaan meidän näkökulma, miten me ollaan opittu meidän asiakkaiden kanssa. Ja nyt jos nimenomaan ajatellaan sitä tavallaan sisäistä roolia, eli esimerkiksi tahoa, vaikka HR, joka koordinoi tutkimusta, tai sitten esihenkilöä sitten kun tulokset on vaikka tulleet tai vastaamisen aikana, eli sitä sisäistä tavallaan organisaatio, jossa tutkimus toteutetaan, niin siellä tämän tyyppiset vaiheet on nyt näitä, mitä me koemme tai minkä jaon me ollaan tehty, jotta tämä jotenkin jäsentyisi sillä lailla sen prosessin mukaiseksi. Eli on asioita, joita toki niin kuin suunnittelussa täytyy ottaa huomioon, monenlaisia asioita. Sitouttaminen, ihan hirvittävän tärkeä. Eli kun henkilöstö, miten voisi sanoa, ostaa ajatuksen, niin silloin se on todella paljon helpompaa tuottaa kattavat raportit esimerkiksi, eli saada vastausaktiivisuutta nousemaan tai saada se riittävälle tasolle. Viestintä, siihen Ansku tuossa jo viittasikin, se oikeastaan on vähän niin kuin leikkaa läpi näiden kaikkien, mitä tässä näkyy. Analyysivaihe, eli sitten kun numerot on saatu, niin mihin silloin on syytä muistaa tavallaan kiinnittää huomiota, kun tämmöistä koordinoi siellä organisaatiossa. Ja sitten toki jälleen äärimmäisen tärkeä vai vaikea näitä on arvottaa näköjään, mutta hyödyntäminen, eli syy miksi tämä mittaus on tehty tavallaan, niin mitä niin kuin siellä on syytä huomioida ja mielellään jo ihan tämä suunnitteluvaiheessa itse asiassa muistella ja niin kuin suunnitella jo sitä päätyä ja ehkä viestiäkin siitä jo niin paljon kuin vaan mahdollista. Lopuksi vielä katsotaan sitten tekoälyn hyödyntämistä näissä kyselyissä, että mitä mahdollisuuksia se tarjoaa ja mihin ehkä niin kuin sitä ei suositella käytettävän myöskin. Hyvä. No mutta mennään sitten eteenpäin tähän meidän varsinaiseen agendaan, eli onnistuneen henkilöstötutkimuksen elementteihin, eli tosiaan tuon Mariannan äsken kertoman sisältörungon pohjalta edetään nyt ja puretaan ikään kuin henkilöstökyselyä vaiheelta näihin onnistumisen elementteihin, joista meillä on tosiaan niin kuin hyvinkin mittava kokemus ja välillä ehkä opitaan asioita myös kantapään kautta, että myös me itse niin kuin vaalimme tämmöistä oppivaa työkulttuuria meillä, niin voi sanoa, että kokemusta on kyllä kertynyt hyvin monenlaisista toteutuksista ja niin kuin työympäristöistä myös meidän asiakkaiden kautta. Voisi sanoa omasta puolestani, että varmaan suurin osa näistä omalla kohdalla on nimenomaan asiakkailta opittua. Juuri näin, just näin. Hyvä. No mutta hei, siinä vaiheessa, kun lähdet liikkeelle sen henkilöstökyselyn jälkeen omassa organisaatiossa, siihenhän on hyvin niin kuin monia vaihtoehtoja, että käytätkö siihen ulkopuolista tutkimuskumppania, joka on sulle sitten apuna sisältösuunnittelussa ja koko niin kuin projektin vetämisessä ja kenties ostat sen koko palvelun ulkopuolelta. Ja tämä on tosiaan sitä, mitä me paljon niin kuin tehdään, eli tämmöisiä kokonaistoteutuksia meidän asiakkaille. Mutta sitten paljon on myös
tämmöisiä ikään kuin omatoimikyselytyökaluja käytössä ja parhaimmillaan näistä syntyy semmoinen aika kiva kompokin, että moni meidän asiakas tekee kyselyn meidän kautta ja sitten saattaa itsenäisesti siinä välissä tehdä niin kuin oman pulssikyselyn. Tai sitten, jos halutaan rakentaa semmoista jatkumoa kyselyjen ja kevyempien pulssikyselyjen välillä, niin sitten me tehdään se koko ikään kuin tutkimusten vuosikello, jolloin sitten tulosraportoinnissa tietenkin näkyy ne hyödyt tämmöisenä erilaisena trendiseurantana. Mutta joka tapauksessa teet sen sitten kumppanin kanssa tai itsenäisesti sen kyselyn, niin nämä elementit varmasti auttaa sinua jäsentämään sitä prosessia. Ja kun tosiaan suunnittelusta lähdet liikkeelle, niin tietenkin ihan ensimmäinen kysymys on se, että no miksi tämä tutkimus tehdään, miksi juuri nyt ja miksi päädyt niin kuin tietynlaiseen ratkaisuun, että teetkö sen laajemman henkilöstötutkimuksen, jolloin saat syvää ymmärrystä työntekijäkokemuksesta, voit hyödyntää analytiikkaa paljon vahvemmin semmoisessa laajassa tutkimuksessa, vai teetkö sitten kevyempiä pulssikyselyitä, jopa fiilismittauksia niin kuin monta kertaa vuodessa. Eli minkälaista tietoa tarvitset kehittämisen pohjaksi? Se on niin kuin se numero 1. Tuohon ehkä voisin vielä kommentoida, että vaikka juuri tällainen niin kuin pulssi, että ei ihan se kevyin fiilis, jolloin henkilöstö ymmärtää, että okei, tässä kartoitetaan fiilistä, mutta sitten jos on joku tämmöinen aika rajattu pulssi, jossa on niin kuin tärkeitä aiheita, mutta vaan rajattu määrä, niin silloin ehkä tullaan kohta tuohon viestintään, mutta myöskin se, että tavallaan sen viestiminen sitten, jos tämmöinen valinta tehdään, että miksi me juuri näitä asioita täällä organisaatiossa halutaan selvittää. Eli tuoda se niiden tärkeys, koska saattaa muuten sitten ehkä herättää myöskin kysymyksiä, että miksi juuri nämä. Juuri näin. Ja niin kuin voi sanoa, että silloin kun korona alkoi, niin kuin siitä alkoi semmoinen tietynlainen tosi iso murrosvaihe työelämässä, jolloin me pohditaan paljon meidän asiakkaiden kanssa sitä juuri, että kannattaako se tutkimus tehdä niin kuin juuri nyt. Eli esimerkiksi silloin, kun on isoja muutoksia organisaatiossa menossa, että mitä silloin kannattaa tehdä, kannattaako mitata. Kun korona alkoi, niin aika moni, niin kuin meidänkin asiakas pisti ne tutkimukset holdiin, kunnes sitten huomattiin, kun muutama kuukausi oli kulunut, että nyt tämä korona ei tästä väistykään ehkä ihan heti. Ja juuri siksi kannattaa tutkia, koska meillä on toiminta niin isossa muutoksessa. Eli semmoista niin kuin vakiintunutta tilannetta ei oikeastaan kannata jäädä tänä päivänä enää odottaa työelämässä. Että nyt meillä ei mikään niin kuin muuttuisi ja nyt meillä on se vakaa tilanne, jolla me voidaan mitata. Vaan että se mittaus nimenomaan palvelee myös sitä muutosta ja kehittämistä ja silloin se sisältö voidaan suunnitella palvelemaan sitä muutosta. Eli minkälaista tietoa tarvitset kehittämisen pohjaksi, minkä asioiden äärellä olet siellä kehittämisessä ja miten haluat tietoperustaisesti sitten saada niitä kehitystoimia eteenpäin. No sitten, että miten kysely ajoittuu organisaation vuosikelloon. Tähänhän ei yhtä oikeaa mallia ole. Toimialat on tosi erilaisia, on niin kuin tiukkoja sesonkeja, on rauhallisempia aikoja ja tämäkin niin kuin kannattaa aina pohtia tosiaan, että ja myöskin sillä tavalla pitkällä aikavälillä, että okei, kun me tämä kysely tehdään, niin mikä on se siitä alkava hyödyntämisen jakso. Eli sanotaan, että ehkä juuri ennen kesälomia, no ei sekään huono välttämättä ole, että tutkitaan vaikka kevätkauden päätteeksi, että miten meillä on mennyt ja miltä vaikuttaa, ja sitten otetaan se hyvä kick-off heti lomien jälkeen tuloksista, että ei sekään nyt ihan poissuljettu ole. Mutta tosiaan, että miettiä sitten myös ja muistaa se tosiaan, että se hyödyntäminen vie myös aikaa sen kyselyn jälkeen. Juuri näin, ja vielä sitten ehkä sellainen pointteri tuolta asiakkaista kuultua toki, että jos on tämmöisiä, tai kun monella on vuosikelloon sidonnaisia kehityskeskusteluita, tulostavoitetyyppisiä, niin nämä tuloksethan voi olla siinäkin sitten tavallaan siitäkin näkökulmasta, että saa vaikka ne ennen, kun alkaa pyörimään tämmöiset tähän keskustelun pohjaksi. Just näin. No, miten sitten kysely palvelee organisaation strategiaa? Ja aika paljonkin tehdään nyt semmoisia tutkimusratkaisuja, että niin kun yritys nimenomaan on uudistamassa omaa strategiaansa tai laatimassa vaikka HR-strategiaa, niin sen pohjaksi halutaan tehdä tutkimus ja ymmärtää niitä omia niin kun vahvuuksia tavallaan sen strategiassa onnistumisen edellytyksiä, koska ajatellaan, että eihän se yritys voi harpata valovuosia eteenpäin siinä strategiassa,
jos siellä henkilöstössä ei tällä hetkellä ole ikään kuin sitä muutoskyvykkyyttä siihen uuteen strategiaan. Ja jos vaikka määritellään HR-strategia tai se yrityksen strategia ja sen elementit ja kulmakivet tai vaikka johtamisen periaatteet, niin niitähän ehdottomasti kannattaa mitata niiden toteutumista. Muuten ne jää sanahelinäksi, vaan että niistä tehdään konkreettiset mittarit ja mitataan, ja silloin ne alkaa myös elää arjessa ne asiat niin kuin paljon paremmin, kun sen kyselyn avulla voidaan myös viestiä henkilöstölle, että nämä asiat on meille tärkeitä ja nämä on meidän strategisia painopisteitä tai meidän toimintakulttuurin periaatteita, joita me halutaan vaalia, ja siksi me niitä mitataan. No, millaiset valmiudet esihenkilöillä on tulosten hyödyntämiseen, ja tämä ei siis tarkoita pelkästään yksilövalmiuksia eikä sitä, että no, niin kuin kuinka taitava se esihenkilö niin kuin on. Toki niissä on esihenkilöissä, heissä on persoonallisuuseroja ja tämmöisiä niin kuin eroja varmasti niissä valmiuksissakin, mutta tällä me tarkoitetaan niin kuin ennen kaikkea ikään kuin sitä niin kuin systeemiä ja niitä rakenteita siihen niin kuin hyödyntämisen tukeen ja myöskin sitä esihenkilöiden niin kuin ajankäyttöä sille, että sille asialle otetaan ihan oikeasti se aika ja myös ihan oikeasti tuetaan esihenkilöitä eikä niin kuin nojauduta siihen, että no kyllähän ne käy keskusteluja tiiminsä kanssa, että kyllähän ne tämän osaa. Ei se ihan niin ole, että kyllä se on aika eri juttu sitten kuitenkin käydä ne tulokset systemaattisesti läpi. Eli siihen se hyvä tuki. Ja Marianna, sähän paljon vedät näitä hyödyntämisvalmennuksia esihenkilöille ja tuut kohta siitä kertoo varmasti enemmänkin, mutta onko sulla tähän jotain? No joo, tosiaan tullaan siihenkin myöhemmin, mutta ilman muuta juurikin nuo rakenteet ja se ajankäyttö, että sitä aikaa on, se on niin kuin hyväksyttyä käyttää siihen aikaa. Ja niin kuin esihenkilöt on erilaisia ja juuri, niin kuin, että onko se heidän, ja siinä on myöskin kuitenkin ne henkilökohtaisetkin valmiudet, mutta että se kaikki tavallaan edellytys, mitä organisaatio luo, niin että se olisi olemassa, koska tämä hyödyntämisvaihehan on niin kuin se niin kuin todella tärkeä vaihe, mistä se niin kuin kehittäminen, tavallaan ikään kuin työ alkaa, koska sanon näin. Mutta mitä konkreettisempaa se tuki on, ihan siis todella rautalangan piirtämistä, niin sen parempi. Just näin. Hyvä. No mutta hei, mennään seuraavaan elementtiin ja seuraavaan vaiheeseen, eli sitouttamiseen ja viestimiseen. Aika paljon meidän asiakkaat juuri pohtii sitä, että no miten me saadaan kaikki innostumaan henkilöstökyselystä ja miten me saadaan meidän esihenkilöt mukaan tähän, ja jostain aikaisemmista tutkimuskierroksista saattaa olla niin kuin vähän harmillisia kokemuksia siitä, että no, meillä ei kaikki esihenkilöt käynyt niitä tuloksia läpi ja että se jää niin kuin vähän puolitiehen. Ja se on kyllä selkeästi semmoinen niin kuin haaste, joka monesti nostetaan esiin tai minkä asiakkaamme itse nostavat esiin siinä, että no nyt me halutaan kyllä tehdä tämän paljon niin kuin vankemmin ja tosiaan varmistaa se kaikkien osapuolten sitoutuminen siihen prosessiin. No, meillä on erittäin hyviä kokemuksia siitä, että kutsu osapuolet suunnitteluun. Esimerkkinä tästä yksi tuotanto-alaorganisaatio, jossa oli vähän niin kuin aiempia haastavia kokemuksia henkilöstökyselyistä ja juuri ehkä siitä puolitiehen jäämisestä. Ja sitten me oltiin todella vaikuttuneita, kun asiakas kutsui siis aika laajallakin kokoonpanolla heiltä sitten niin kuin sitä päällikkötasoa, luottamushenkilöstöä, siihen niin kuin suunnittelutapaamiseen. Se oli varmaan laajin kokoonpano, mitä mä olin koskaan nähnyt keneltäkään asiakkaalta. Ja sittenhän siinä tutkimuksessa saavutettiin siis aivan huikea vastausprosentti, että 90. Eli kun siellä on nämä avainhenkilöt jo sitoutuneita alusta lähtien siihen prosessiin, niin kun he uskoo itse siihen, että heitä kannattaa tehdä, niin kyllähän se välittyy heiltä sitten sille henkilöstölle, että kyllä tähän kannattaa vastata, että tämä on ihan oikeasti vuorovaikutuskanava, vaikuttamisen kanava. Kyllä, ehkä sitten jos ajatellaan vielä perinteisemmin, kun tulokset puretaan, niin silloinhan saattaa olla, että on niin kuin johtoryhmä, ehkä tämä on se tyypilliset johtoryhmälle, sen jälkeen esihenkilöille, sitten henkilöstölle, mutta juuri tässä samaisessa keississä, niin tämä johtoryhmätilaisuus siis käsitti tämän saman kokoonpanon, eli siellä oli henkilöstön edustajat mukana. Eli ihan niin kuin sanotaan tutkimuksen sieltä alkusuunnittelusta siihen tulosjulkaisuun, kun ne ensimmäisen kerran niin kuin koskaan näytetään
niin he on ollut siinä mukana, joka varmasti tuo sellaista omistajuutta ja he pystyvät sitten siitä sillä lailla uskottavasti niin kuin puhumaan, kun he itse on siinä olleet mukana ja uskovat siihen. Just näin. No sitten toinen semmoinen asia, mitä ei ehkä useinkaan tulla ajatelleeksi, niin on se sinun yrityksesi brändi ja sen merkitys siinä henkilöstökyselyssä. Eli kannattaa ehdottomasti niin kuin luoda se kysely sille sinun yrityksen brändille ja visuaaliselle ilmeelle ja värimaailmalle. Sillä voi olla yllättävänkin iso merkitys sillä, että hei, tämä on ihan oikeasti niin kuin meidän työkalu. Ja se, että se brändi, mikä tavallaan asiakkaille ja ulospäin näkyy, niin sitä niin kuin toteutetaan myös sisäisesti sinne omalle henkilöstölle. Että se tekee myöskin siitä brändistä tavallaan uskottavamman ja kiinnostavamman niin kuin omalle henkilöstölle. Monesti me annetaan näille tutkimuksille myös jotain niin kuin nimiä, että se nyt ei ole pelkkä henkilöstötutkimus tai henkilöstökysely, vaan siellä on joku oma semmoinen uniikki nimi annettu sille, jolloin kaikki sitten tietää, että hei, niin kuin mistä on kyse, että no nyt tehdään tämä. Ja no meillä on esimerkiksi efektikysely. Sitä saa niin kuin vallan hyvin lainata, kun meidän kanssa tekee, että ei tarvitse tietenkään mitään omaa nimeä välttämättä edes keksiä. Mutta nyt tehdään taas, nyt on aika tälle efektikyselylle, niin kaikki heti niin kuin hoksaa, mistä on kyse. Ja silloin se on myös semmoinen inhimillisempi. Se ei ole niin jotenkin semmoinen kliininen ja semmoinen ehkä kaukainen, kun sillä on nimi. Joo, ja ehkä niin kuin sitä odotetaan ja sitä niin kuin osataan odottaa siinä vuosikellossa, että nyt tulee taas tämä voise tai efekti tai mikä se on. Juuri näin. No kerro aikaisempien kyselyjen tuottamista vaikutuksista. Tämä unohtuu todella usein, voidaan sanoa, ja kun tuossa aikaisemminkin sanoin, että juuri se viestintä niin kun ratkaisee monesti sen onnistumisen, tai juuri kun on se fiilis, no eihän näiden tulosten pohjalta tapahtunut taaskaan mitään, niin se, että yllättävänkin paljon niin kun kuitenkin tehdään niitä asioita ja me nähdään ihan huikeaa sitoutumista niin kun ihan ylimmästä johdosta lähtien, että hei, nyt meidän pitää vaikka parantaa johdon ja henkilöstön välistä niin kuin vuorovaikutusta ja dialogia ja järjestää vaikka jotain aamukahveja, aamutilaisuuksia. Tässä on vain siis yksi esimerkki tämmöisistä toimenpiteistä, mitä niin kuin, monesti niin kuin tehdään, kun saadaan se palaute henkilöstöltä, että henkilöstö todella kaipaa tietoa siitä yrityksen tilanteesta ja niin kuin sitä vuorovaikutusta johdon kanssa. Mutta kun sitä ei osata kytkeä siihen, että hei, tämä uusi käytäntösysteemi niin kuin polkaistiin käyntiin juuri henkilöstökyselyn tuottaman palautteen pohjalta. Eli kyllä sitä, kun seuraava kysely alkaa, niin kannattaa ottaa se katsaus taakse, että no mitäs tämän pohjalta niin kuin tehtiinkään. Ja laittaa ne vaikka siihen ennakkotiedotteeseen. No edellisen tutkimuksen pohjalta järjestettiin hyvinvointitapahtuma tai jonkinlainen kehittämisfoorumi ja mitä tahansa olettekaan tehneet, niin se ei ole iso vaiva laittaa sitä sinne tiedotteeseen, mutta se voi olla todella merkityksellinen. No kerro, mitä kyselytuloksille tehdään tulosten valmistuttua. Eli viestintä ikään kuin taaksepäin, tuo äskeinen kohta, ja sitten viestintä eteenpäin. Eli kyllä siinä pitää niin kuin ikään kuin rohkeasti sitoutua siihen hyödyntämiseen ja siihen tulevaan tekemiseen, vaikka se ehkä vähän hirvittäisikin se, että no voidaankohan me tämä lupaus nyt pitää. Mutta niin kuin tuossa tavallaan rohkeasti vaan viestiä se, että tulokset tullaan käsittelemään ja että mitä sitten ihan konkreettisesti tapahtuu eri vaiheissa. Ja tulosten valmistuttua sujuvasti tuosta edellisestä, niin valmistele hyvä viestintäsuunnitelma. Kiitä osallistujia ja ehkä valmistele hyvä viestintäsuunnitelma niin viimeistään tässä vaiheessa. Ja tarkoittaa juuri, että miten tuloksista niin kuin viestitään ja ehkä niin kuin tyypillistä, totta kai ihmiset haluaa tietää, minkälaiset ne tulokset on, kun he on siihen aikaansa antaneet ja siihen sitoutuneet toivon mukaan, niin se yleensä tarkoittaa, että täytyy varata kalenteriin aika, joten se on siinäkin mielessä niin kuin hyvä olla ajoissa liikkeellä ja tehdä ihan suunnitelma niin kuin päivämäärittäin. Ja varmaan tyypillisiä sanoisin, että intranetissä on ehkä sitten joku kooste, että hei, meillä talotasolla meni näin. Jos ajatellaan näitä ihan ensimmäisiä maistiaisia, ennen kuin mennään sitten niihin tiimikohtaisiin purkuihin esihenkilön johdolla. Ja sitten tosiaan on tällaisia henkilöstöpurkuja, joko sitten sisäiset HR-resurssit monella käytössä, tai sitten ihan vaikka meiltä tulee asiantuntija tai tutkimuksen toteuttajan
taholta tulee sitten henkilö sinne purkamaan henkilöstön kanssa ne tulokset. Tai sitten voi olla molempia, eli intraa ja sitten tämmöistä. Mutta kuitenkin tähänkin on syytä niin kuin ihan ottaa aikaa ja laatia se plan, että miten tämä tulee menemään. Ja ehkä tuosta viestinnästä vielä, että sehän ei, vaikka nyt tulokset valmistuu, niin ei tavallaan saisi rajoittua vain siihen, että miten nämä tulokset nyt niin kuin kommunikoidaan, vaan myöskin, että mitä tukea on saatavilla esihenkilöille, onko jotkut deadlineit, koska vaikka esimerkiksi tiimien on ollut hyvä käydä nämä läpi, milloin kehityssuunnitelmat tulisi olla jossakin, jos sillä on joku yhteinen paikka, vaikka online-järjestelmässä, kuten vaikka meidän asiakkailla, tai sitten esimerkiksi joku, mikä se tapa onkaan. Että kaikki tämmöinen, että mikä se käytäntö onkaan ja mikä sopii sinne niin kuin teidän organisaatioon, niin on hyvä muistaa myöskin niin kuin miettiä tässä kohtaa suunnitelmaa. Keskustelutuloksista. Se on tuntuu, että näitä kaikkein tärkeimpiä vaiheita on kenties tässä ollut nyt muutama, mutta ehkä se kertoo siitä, että keskustelu ja viestintä, ne on ehkä liittyy aina näihin, niin se on kyllä niin kuin todella, ei voi ehkä yli niin kuin painottaa sitä. Eli tärkein vaihe on se keskustelu ja se, että mitä siellä numeroiden takana on, mitä ne ajatukset on. Ja olen ehkä huomannut, että tässä on semmoinen jännä, onkaan paradoksi nyt oikea termi kuvaamaan, mutta jos meillä on heikkoja tuloksia ja me pyritään ymmärtämään niiden syy-yhteyksiä, niin saatetaan helposti ajatella, että nyt me sorrutaan selittelyyn. Mutta tavallaan on ehkä kaksi eri asiaa ymmärtää, että mistä ne voi johtua tai sitten selitellä, jolloin ehkä siihen liittyy joku syntipukkityyppinen asia myös. Eli on ihan ok niin kuin miettiä, että mistä nämä johtuu. Kun sitten taas me helpommin hyväksytään se, että meillä on vahvuuksia, että no okei, tämä johtuu siitä, koska me tehtiin tämmöinen muutos, että henkilöstö on tyytyväisempää ja se on niin kuin ok, mutta ihan niin kuin laajalti pohtia, että mitä siellä on niin kuin ajateltu ja mitä siellä numeroiden takana oikeasti on. Ja toki se, että mikä se tavoitetila on, mihin me haluttaisiin mennä ja miten me niin kuin sitten sinne päästäisiin. Mä tykkään aina niin kuin sanoa, että se henkilöstökyselyn tulokset on ikään kuin peili sille työyhteisölle. Eli se mahdollistaa sen vähän niin kuin peiliin katsomisen ja ei tosiaan siinä mielessä, että me etsitään ketään syntipukkeja, mutta että voi vähän ottaa sieltä oman työn arjesta niin kuin askeleen ulospäin, että hei, miltä tämä meidän tekeminen näyttää niin kuin nyt näiden numeristen tulosten niin kuin pohjalta. Ja tietenkin kun numerot aina pelkistää ihan valtavasti, niin se vaatii juuri sen keskustelun, että no hei, mitä tämä joku keskiarvo 3,8 nyt oikeastaan niin kuin tarkoittaa merkkaaminen. Ja mitä se tarkoittaa, että jos se olisi niin kuin parempi, että ei tietenkään, että se numerinen tulos tai parannus on arvo itsessään, vaan se, että mitä meidän arjessa pitäisi tapahtua, että meillä niin kuin porukka voi paremmin ja tehdään työtä tuloksekkaammin. Joo, juuri näin. Ja ehkä sitten niinku sellainen ääriesimerkki, joka korostaa tätä keskustelun tärkeyttä ja oleellisuutta tässä, niin taas asiakkaalta kuultu. Eli mehän tiedämme, että meillä haasteena monesti on, tai organisaatiossa on niinku pieniä tiimejä. Tämä on sensitiivinen kysely, vastausraja usein on 5. Sitten siellä on 3 hengen tiimejä ja he sitten saa omia tuloksia. Niin eräs asiakas ratkaisi tämän niin, että no tietenkin on mahdollista saada vaikka yhtä ikään kuin organisaatiohierarkiassa ylemmän tämmöisen kokonaisuuden, vaikka yksikön tulokset ja vähän niiden pohjalta käydä keskustelua, tai koko kattotason tulokset, tai sitten, niin kuin heidän tapauksessa oli, että ei mitään, mutta he koki sen hirveän hyödyllisenä silti sen keskustelun, että he otti sen kysymyslistan ihan ja pitivät sitä niin kuin pohjana, että okei, nämä on nyt tärkeitä aiheita, miten meillä menee. Eli tavallaan niin kuin ääriesimerkki, että jopa niin kuin sillä, kun on se oikea fokus siinä kyselyssä, niin saadaan vaikuttavuutta sinne arjen kehittämiseen. No vahvuudet. Niistä onneksi puhutaan enemmän ja enemmän nykyään, eli ei keskitytä vain niihin punaisiin palkkeihin, vaan huomioidaan myöskin sit sen toiminnan niin kuin kannalta tärkeät vahvuudet. Ymmärretään se, että ne tarvitsee myös aktiivista panosta pysyäkseen vahvuuksina, jotta niitä ei sitten menetetä kovin herkästi. Eli se on ehkä sellainen, mikä kannattaa niin kuin aina sitten huomioida, että muistetaan myös ne, juhlitaan niitä, tuodaan niitä esiin. Ja toki tässä niin kuin ehkä sellainenkin puoli, että jos ihmiset pääsee vaikka, sanotaan, että on työyhteisö tai tiimi ja siellä ajatellaan, että tämä on nyt meidän vahvuus ja nyt me ei haluta menettää, me panostetaan tähän tekemällä joku aktiivinen toimenpide X tai muuttamalla toimintaa näin, jotta se säilyy. Niin mitä monesti voi niin kuin tapahtua vähän varkain on se, että kuitenkin ne punaiset palkit, vähän niin kuin niiden niin kuin avulla kehitetään myös sitä vahvuutta. Ja se on jotenkin motivoivampaa kumminkin sillä porukalla työskennellä asian parissa, jos he on jo valmiiksi hyviä, vaikka sitten käykin vähän varkain niin, että siellä paranee sitten punaisetkin.
No, viimeinen kohta tässä osiossa, eli kuinka me varmistetaan esihenkilöiden tuki tulosten käsittelyyn siellä tiimeissä. Ja tässä ehkä niin kuin myöskin tuki siihen, kuinka he itse vastaanottavat ne tulokset. Eli että heillä on ikään kuin valmiudet ensinnäkin tulkita tuloksia, löytää sieltä niitä vahvuuksia, kehityskohteita. Raportoinnilla, sillä online-raportoinnilla tai raportilla, mikä sitten onkaan, sillähän on hirveän suuri merkitys tuossa. Eli mitä simppelimmin sieltä löytyy tavallaan ne, mihin se fokus esihenkilöllä keskittyy, niin sen parempi, ja se on juurikin se, mihin mekin jatkuvasti panostetaan, että ne olisi tosi helppolukuisia, ettei tavallaan siihen niin kuin kaadu tai kynnys nouse, ettei oikein tiedä, mistä niin kuin aloittaisi. Mutta toi on tärkeää, ja juurikin niin kuin myöskin viestiä taas kerran siitä, että hei, teille on vaikka tämmöinen toimeenpanovalmennus esihenkilölle tulossa päivänä X, ja sen tulee pitämään sitten vaikka valmentaja meiltä tai jostakin, missä tutkimus on tehty, tai sitten HR itse, jos resursseja on, niin ilman muuta voi semmoisen pitää, mutta tärkeää on, että sellainen on niin kuin saatavilla. Ja sitten ehkä toki semmoinenkin tuki, että mitä jos ne tulokset on jotenkin todella heikot. Monesti henkilöstökyselyissä on esihenkilöön toimintaan liittyviä asioita, mitä jos ne on heikot. Että tavallaan myöskin se semmoinen niin kuin henkilökohtainen tuki tämän tyyppisessä tilanteessa, että millä saataisiin ikään kuin sitä asiaa niin kuin painotettu, että tämä on oikeasti, nämä on työelämän todella normaaleita asioita, nämä on asiat asiana ja härkää vähän niin kuin sarvista. Ja sitten jollain lailla voi sitten viedä sitä asiaa myöskin sinne tiimille eteenpäin ja päätyä onnistuneeseen tulospurkuun. Ja tämä on niin kuin todella tärkeä. Mä olin just yhtä esihenkilöporukkaa valmentamassa siis, ja valmistamassa myöskin tulosten käsittelyyn. Ja siellä yksi esihenkilö aika kuvaavastikin sanoi, että joo, että no sitten kun kyselyn tulokset niin kuin valmistuu tai se jakeluhetki lähestyy, niin tulee se perinteinen pulssiahdistus. Hän sanoi siis ihan sanasta sanaan näin, että juuri kun tietää, että sitten siellä on ollut ehkä jotain haastavia asioita työyhteisössä ja että ne ihan takuulla näkyy siellä tuloksissa. Ja niin kun jotenkin se avasi mun silmät aika isostikin siihen, että se on niin kun todella jännittävä paikka voi olla esihenkilölle saada ne tulokset. Ja niin kun se, että se organisaatiokulttuurin on niin tärkeä olla sitten semmoinen, että se ei henkilöidy esihenkilöön, vaan siinä on se ymmärrys siitä kontekstista ja toimintaympäristöstä, että jokainen varmasti tekee niin kuin parhaansa esihenkilönä ja sitä ajattelua me halutaan niin kuin vaalia. Kyllä. Ja nyt oikeastaan kun puhutaan tästä tuesta, ja mä tuossa aiemmin mainitsinkin se, että niin kuin tässä nyt heti seuraavana, että mitä konkreettisempi se tukimateriaali on siihen hyödyntämisen, eli kuinka luet tuloksia nyt niin kuin esihenkilönä, kuinka mä vien tämän nyt mun tiimeille, jotta me saadaan oikeasti vaikkapa tunnissa se 1-3 asiaa, jota me oikeasti lähdetään kehittämään, jopa niin kuin ne keinot, miten me lähdetään sitä tekemään, niin konkreettia on tosi tärkeää, ihan esimerkki agendaa, ajankäyttö per agendan kohta, tukimateriaalia, mitä tässä agendan kohdassa 2 voit esimerkiksi käyttää tätä parikeskustelua. Siis ihan todella konkreettinen paketti kun on, niin se auttaa. Ja nyt mä haluan tässä sanoa, että me tiedostamme hyvin sen, että on ihan äärettömän taitavia esihenkilöitä meidänkin asiakasorganisaatioissa, joilla on niin kuin esihenkilöt tuntevat sen oman tiiminsä, tietävät mikä siellä toimii ja mikä ei toimi ja näin. Mutta jos on saatavilla se paketti, niin voi kokeilla jotain uutta. Tai sitten jos ei oikeasti tiedä, mistä lähtee liikkeelle, niin se tarjoaa ainakin sitten sellaisen yhden hyvän tavan hoitaa se asia. Eli yhtään niin kuin sitä taitoa väheksymättä, mikä siellä organisaatioissa on, että siellä on ihan huikeita tyyppejä, niin voivat varmasti vetääkin ilman, mutta ei kaikki. Että on aina hyvä olla se tarjolla, tai oikeastaan se on niin kuin meidän mielestä vähän niin kuin pakollinen asia, ettei vaan kukaan jää yksin. No, vastuuta koko tiimikehittämiseen ei ole esihenkilön saati HR:n niin kuin asia viedä kehitystä eteenpäin, vaan niin paljon kuin vaan voi osallistaa tiimillä esiä niiden valittujen kehityskohteiden eteenpäin viemiseen, seurantaan, niin sen parempi. Eli jos ajatellaan vaikka kehittämistä seurataan muutosta, niin jos siinä nyt itse saa olla mukana, niin sen todennäköisimmin me tiedämme kaikki varmasti, että siihen sitten itse sitoutuu ja sen mukaan toimii, jos sitä on itse ollut niin kuin viemässä eteenpäin. No, sovitut kehittämisaihiot, toimenpiteet on syytä pitää agendalla säännöllisesti, on se tiimipalaveri tai viikkopalaveri tai niin kuin vähän riippuen asiasta, jotkut asiat liikkuu nopeastikin, jotkut ehkä näkyy arjessa pidemmällä tähtäimellä, mutta niitä on hyvä pitää
pitää aina niin kuin siellä mukana, niin pysyy muistissa ja sitten ehkä tulee siihen käyttäytymiseen niin kuin myöskin vahvemmin. Ei niin kuin unohdu siihen arjen puurtamisen keskellä nämä tärkeät asiat. Ja myöskin tietenkin seurannassa tärkeää se, että hei, että tämä ei nyt vaikuta, että tämä toimii. Ja sekin niin kuin ok sanoa, että ei nyt sitten enää tehdä tätä, pistetäänkin paukkuja johonkin muuhun, että ei enää tähän. Tai joku toimii, niin no hei, onko tässä jotain, mitä me voidaan kertoa vaikka muillekin. Tunnista kehitysaskeleet, viestiä kiitä onnistumisesta. Eli tiedetään, että jos huomauttaa vähän jostain tekemättömästä asiasta, niin se on aika masentavaa verrattuna siihen, että tavallaan pieniäkin semmoisia edistysaskelia tuodaan esiin ja muistetaan taas kerran niin kuin viestiä, niin silloin tulee semmoinen usko siihenkin tekemiseen. Vaikuttamisen kehä tarkoitetaan tällä sitä, että nyt kun on vaikka se tiimipurku, niin on muutamanlaista eri asiaa, muun muassa nämä, varmaan enemmänkin löytyisi määritelmiä, että mistä siellä voidaan puhua tai mihin niin kuin se keskustelu helposti saattaa mennä. Eli on asioita tuossa ytimessä, johon voidaan itse siellä tiimissä vaikuttaa, josta voidaan itse päättää. Ja tämä on toki sellainen niin kuin vinkki numero 1, että kannattaa pyrkiä keskittymään nimenomaan näihin asioihin, kun niitä tuloksia käydään läpi. Sitten on toisaalta asiat, joihin voidaan vaikuttaa, joista ei voi itsenäisesti päättää. Se on ehkä sitten toisen istunnon aihe tai niin kuin foorumin. Asiat oman kontrollin ulkopuolella. Tiedetään, että helposti sitten, kun asiat on kuitenkin tärkeitä, niin niistä se keskustelu lähtee käyntiin ja voi tulla esihenkilölle vähän kylmä hiki, että no kello käy ja pitäisi saada näitä meidän tiimin actioneita tänne kirjattua ja vastuutettua ja aikataulutettua, mutta nyt me puhutaankin jostain, mihin me ei voida vaikuttaa. Mutta siihen on myös olemassa hyviä konkreettisia keinoja, että millä tavalla kunnioittavasti tällaisesta tilanteesta pääsee eteenpäin takaisin siihen aiheeseen. Eli mitä me voidaan tehdä, mitä me voidaan päättää ja itse vaikuttaa arjessa, joka vielä osallistaa mahdollisimman paljon koko tiimiä. Hyvä. No mutta tässä pähkinänkuoressa onnistuneen henkilöstökyselyn elementit. Toivottavasti tästä kokonaisuudesta on ollut hyötyä ja tosiaan saa vapaasti viedä näitä ideoita käyttöön siellä oman työn arjessa osana tutkimuksia. No sitten toki halutaan myös ottaa kantaa ja vähän herättää ajatuksia tästä hyvin päivänpolttavasta aiheesta, eli generatiivinen tekoäly, mitä se voisi tarkoittaa niin kuin tutkimuksissa. Ja tämä on varmasti semmoinen, että tämä tulee kehittymään niin kuin ihan hurjaa vauhtia tässä lähivuosina. Todennäköisesti ei pystytä edes kuvittelemaan, miten näitä tutkimuksia tehdään vaikka 3 tai 5 vuoden päästä, että todennäköisesti niin kuin tekoälyä osataan hyödyntää niin kuin todella laadukkaasti tulevaisuudessa. Mutta nyt tämä niin kuin voisi sanoa, että otetaan ensiaskelia siinä ja tässäkin niin kuin kannustamme tietenkin kokeilemaan rohkeasti, että mitä se voisi olla. Mutta tässä niin kuin muutama ajatus pähkinänkuoressa, vinkkejä ja toisaalta asioita, joita on hyvä tiedostaa, kun pohtii tekoälyn hyödyntämistä niin kuin osana näitä tutkimuksia ja kyselyitä. Tuolla asiakastutkimusten puolellahan niin kuin tehdään jonkun verrankin jo sitä, että esimerkiksi saatetaan niin kuin nauhoittaa, tallentaa niin kuin vaikka puhelinkeskusteluja asiakaspalvelusta ja sitten niin kuin tekoäly automaattisesti niin kuin analysoi siitä puheesta sitten jotain tiettyjä niin kuin elementtejä sinne prosessin parantamiseksi tai vaikka, että minkälaisista teemoista ja aiheista niin kuin asiakkaat tyypillisesti reklamoi tai on yhteydessä. Eli siellä on pystytty niin kuin automatisoimaan jo jonkun verrankin vaikka just sitä asiakaspalvelun kehittämistä tekoälyn avulla. No sitten henkilöstökyselyistä, kun me puhutaan tämmöisestä kyselydatasta, niin tämmöinen puoli nyt ei ole mahdollinen. Toki varmaan rohkeimmat tiimit voisivat tehdä vaikka sitä, että no tallennetaan meidän omia keskusteluja ja sitten me käytetään tekoälyä apuna sen niin kuin keskustelun laadun analysoimisessa, mutta se on vähän eri, se on sivujuonen nyt tästä aiheesta. Mutta miten esimerkiksi voisi tekoälyä hyödyntää niin kuin kyselyissä, etenkin jos teet tämmöisiä omatoimikyselyjä, kyselysisällön suunnitteluun, eli jos sulla on selvillä teemat vaikka, että mitä haluat tutkia, esihenkilötyön laatua tai tiimityön laatua, niin ihan takuulla löydät sieltä hyviä
vinkkejä kysymyksiin, että millä tavalla niin kuin kysymyksiä kannattaisi muotoilla. No, viestintään tietenkin saattaa olla niin kuin todella hyödyllinen työkalu, että kirjoita mulle niin kuin tämmöinen saateviesti tai niin kuin innostava, inspiroiva infoviesti tulevasta henkilöstökyselystä. Siellä pitää olla nämä asiat. Eli tekoäly niin kuin rakentaa sulle sen infoviestin. No, kehitystoimenpiteiden ideointiin sitä voisi kokeilla vaikka ihan tiimeissäkin, että jos siellä vaikka tiimissä nousee esiin kehitystoimenpiteenä vaikkapa palautteenanto tai työkuormitus, epätasainen työnjako tai jotkut tämmöiset, niin mikä ettei voisi tekoälyltä kysyä, että no hei, niin kun, keksi mulle 5 vinkkiä tai ideaa, tämmöistä niin kuin konkreettista toimenpideideaa, että miten tämmöistä asiaa voisi lähteä niin kuin kehittämään. Mutta tässä on tosi tärkeää just tiedostaa se, että etenkin kun puhutaan niin kuin avoimesta tekoälystä, joka ei ole sun yrityksen niin kuin sisäinen työkalu, niin älä koskaan vie sitä henkilöstökyselydataa tai avoimia palautteita niin kuin sellaisenaan sinne työkaluun, koska sehän sitten ei voida niin kuin varmistua siitä, että mitä sille sinne syötetylle datalle niin kuin, tapahtuu. Mutta että mikä jottei, jos sulla vaikka tosiaan kehitysteemoina nousee juuri edellä mainittuja asioita, niin sitten siinä ei ole sillä tavalla mitään sensitiivistä, ettetkö voisi kysyä siihen vaikka niitä toimenpideideoita. No, on aika pitkäänkin jo käytetty niin kuin tuolla henkilöstökyselyjenkin puolella sitä, etenkin kun puhutaan isompien organisaatioiden tutkimuksista, niin sitä, että sitä avointa palautetta voidaan analysoida tämmöisen tekstianalyysin avulla. Tyypillisesti ne on sen tyyppisiä, että ne avoimat palautteet luokitellaan erilaisiin niin kuin teemoihin sen tekoälyn avulla ja saadaan selville se niin sanottu sentimentti, eli se palautteen niin kuin sävy, että onko se positiivinen, neutraali, negatiivinen. Ja se niin kuin auttaa jäsentää sitä, että no minkälaisia teemoja sieltä avopalautteista nousee tosiaan, että onko ne vahvuuksia positiivisella kirjoitettuja palautteita vai sitten niin kuin ikään kuin ehkä kriittisesti nostettuja haasteita. Mutta tärkeä huomio tässä kuitenkin se, että muista, että tekoäly ei ratkaise niitä toimeenpanon haasteita. Eli edelleenkään se tekoäly ei vie niitä asioita käytäntöön sun puolesta. Se on parhaimmillaan hyvä apuväline ja voi auttaa sinua jäsentää sitä dataa ja niitä kehityssteppejä, mutta edelleenkin tarvitaan tietenkin ihmisiä siihen, että saadaan ne asiat toimeksi. Eli se on niin kuin hyvä muistaa. Ja varmasti tosiaan työkalut tulee lähivuosina kehittymään niin kuin todella paljon, ja kyllähän me hyödynnetään jo tilastollista analyysiä tosi paljon niin kuin esimerkiksi kehitystoimenpiteiden niin kuin, ja toimenpidesuositusten generoimisessa, mutta se ei ole silloin niin kuin vielä kuitenkaan tekoälytaustainen, että voisi ajatella, että se on ihan tällaista perinteistä tilastollista analyysiä. Mutta tässä meidän tuhtisettimme henkilöstökyselyistä. Me kiitämme tästä. Kiitos kun olit kuuntelemassa ja toivottavasti sait tästä jotain ideaa, vinkkiä. Me tullaan varmasti myös hyödyntämään niin kuin meidän materiaaleissa tuota settiä, joka näytettiin aikaisemmin, että siinä on aika hyvin kiteytetty ne hyvän henkilöstökyselyn elementit. Eli seuraa meitä. Ihmeessä meidän somekanavissa me löydetään myös tuolta LinkedInin puolelta muun muassa Promenade Insight. Eli jatketaan keskustelua. Eli kiitoksia mielenkiinnosta. Kiitoksia. Hei hei. Ja mukavaa päivänjatkoa.